Energiataloudellinen lämmitysmuoto, edullinen lämmitysmuoto ja sanan helppouskin voi hyvin kodin erilaisiin lämpöpumppuratkaisuihin liittää. Mutta käydäänpä hieman näitä faktoja läpi ja perustellaan esimerkiksi energiataloudellisuus. Aloitetaan perusasiasta. Lämpöpumpputermit ovat puhekielessä kovin tuttuja, mutta mitä ne oikeasti tarkoittavat? Maalämpöpumppu on lämpöpumpuista kaikkein tehokkain, koska maaperän lämpötilaolosuhteet on vakiot, niin sillä säästetään lämmitysenergiasta jopa noin 70%. Ilmavesilämpöpumppu taas on ilmasta veteen siirtävä lämmitysmuoto. Riittää myös kokonaisen talon päälämmön lähteeksi. Säästöt pyörii 50-60% luokkaa sitten muihin energialähteisiin. Ilmalämpöpumppu taas sitten toimii niin kuin lisälämmönlähteenä. Säästöt sillä saadaan vuodessa 30 jopa 50%. Päälämmönlähteenä toimii sitten öljy tai sähkö. Ja sillä myös puhdistetaan ilmaa ja saadaan niin kuin ilmanvaihto niin kuin toimimaan paremmin. Suomen olosuhteet ovat vaativat kaikilla mittapuilla ja lämmitysratkaisut ovat rakentajalle ja remontoijalle aina mietinnän paikka. Mitä siis kannattaa ottaa huomioon ilmalämpöpumppua valittaessa? Hanki laite asennettuna. Varmista, että laite on tarkoitettu toimimaan Suomen olosuhteissa. Hanki se tunnetun maahantuojan valtuuttamalta liikkeeltä, esimerkiksi Parhaat lämpöpumput sertifioidulta asiantuntijalta. Tällöin vältät ongelmat ja saat oikein valitun laitteen oikeaan paikkaan ja oikein asennettuna sekä perusteellisen käyttökoulutuksen laitteen oikeaa käyttöä varten. Parhaatlämpöpumput.fi-sivustoilta löydät tuotteet, jotka toimivat ja kestävät maamme olosuhteissa ja niin ikään ovat pärjänneet myös testeissä. Daikin japanilaisena tuotemerkkinä suunnitellaan ja valmistetaan kuitenkin Euroopassa. Eli Euroopasta eurooppalaisille tuoteperhe sieltä löytyy. Hyvin innovatiivisia ja myös muotoilupalkintoja voittaneita mallivalikoimaa ilmalämpöpumpuissa ja ensimmäisenä markkinoille tuonut myös Inventeri maalämpöpumppu. Hitachi on myöskin erittäin innovatiivinen japanilainen tuotemerkki. Moni alakonsernista tulee myös lämpöpumpputuoteperheitä ja siellä on muun muassa ilmalämpöpumppuihin kehitetty tämmöinen itsepuhdistava harjayksikkö, eli joka vähentää huomattavasti huollon tarvetta. Hitachilla on myös useita testivoittoja. Innova on taas sitten Ahlsells oma tuotemerkki, jotka myös suunnitellaan Pohjola-olosuhteisiin. Ilmalämpöpumpun idea yksinkertaisimmillaan on tuottaa lämpöä silloin ja sinne kun sitä tarvitaan. Kuulostaa ekologiselle ja vieläpä edullisesti. Jääkö rahaa siis oikeasti säästöön vaikkapa jotain muuta hankintaa ajatellen? Jos verrataan suoraan sähkölämmitykseen tai öljylämmitykseen, niin lämpöpumpuilla säästetään riippuen lämpöpumpputyypistä niin noin 30 jopa 80% säästössä. Maalämpöpumppu tehokkaimpana, tietenkin se säästöt on suurimmat ja ilmalämpöpumpulla päästään sinne noin 30 ja 50% säästöihin verrattuna suoraan sähkölämmitykseen tai öljyyn. Ja vielä, jos jossakussa kodissa mietitään, että ilmalämpöpumppu pilaa kauniin sisustuksen, niin hätä ei ole tämän näköinen. Daikin Emura on vastaus joka kotiin, jossa arvostetaan huippulaadun lisäksi myös designia. Parhaatlämpöpumput.fi-sivulta löydät Daikinin kattavan jälleenmyynti- ja asennusverkoston kautta koko maan.